Hyvää huomenta, hyvät naiset ja herrat, ja tervetuloa seuraamaan tätä Onnettomuustutkintakeskuksen tiedotustilaisuutta. Ja aiheena meillä on tänään nuorten alle 25-vuotiaiden tapaturmaiset huumekuolemat. Olen Onnettomuustutkintakeskuksen viestintäpäällikkö Tiina Wiberg ja kanssani Otkesista täällä on tänään puhumassa tutkinnanjohtaja Hanna Tiirinki sekä tutkintaryhmän jäsenet Antti Virtanen ja Sanna Ranta. God morgon mina damer och herrar och välkommen till Olycksutredningscentralens presskonferens. Och vår topic, om man vill säga, idag är narkotikadödsfall av olyckskaraktär bland de unga i 2023. Vi kommer att gå igenom utredningen huvudsakligen på finska, men vår utredare Sanna Ranta ska ta hennes del 2 språkigt. Och sammanfattningen, utredningsrapporten och pressmeddelanden, alltså allt material som vi publicerar, kan också hittas på vår webbsida på svenska. Tässä vaiheessa erityinen kiitos kuolleiden nuorten lähipiirille, jonka kanssa ollaan tässä viime vuonna käyty paljon keskusteluja ja ollaan pystytty heitä myös puhuttamaan ja kuulemaan. Ja tämä oli todella ensiarvoisen tärkeää nimenomaan tämän tutkinnan läpiviemiselle. Onnettomuustutkintakeskus tutkii onnettomuuksia ja lähdemme siitä, että onnettomuuksia voi ennaltaehkäistä. Konkreettia työmme tuloksista tulee suositusten kautta, niin tässäkin tapauksessa. Ja paikalla kanssamme täällä on tänään suosituksen saajatahojen edustajat, eli sosiaali- ja terveysministeriöstä Elina Kotovirta. Ja kiitos Elinalle myös videon osallistumisesta. Opetus- ja kulttuuriministeriöstä Anne Ekroth, poliisihallituksesta Toni Sjöblom sekä hätäkeskuslaitoksesta Tommi Hopearuoho ja Patrik Tiainen. Ja nuo puheenvuorot menevät tuossa järjestyksessä. 147, 96, 79, 15. Muun muassa nämä ovat lukuja, joita Antti Virtanen kohta avaa omassa osuudessaan, mutta katsottiin tätä miten vaan, on luku suhteellisen korkea. Ja tästä syystä osin myös tähän tutkintaan lähdimme. Vaikka luku olisi 1, olisi sekin liikaa. Puhumme tapaturmaisista kuolemista, eli onnettomuuksista, ja kaiketi pitäisi kuitenkin mennä lasten ja nuorten hyvinvointi edellä. Meiltä kysyttiin alkuviikosta, mikä erottaa tämän kyseisen tutkinnan muista huumetutkimuksista ja tutkinnoista. Seuraavan puolen tunnin aikana tutkintaryhmä tulee vastaamaan myös tähän kysymykseen. Ole hyvä, Hanna Tiirinki. Kiitoksia, Tiina. Katsotaan ensin vajaan 2 minuutin video. Meillä ei ole tällä hetkellä riittäviä työkaluja, riittäviä toimintamalleja vastata ongelmaan, josta seuraa nuorten tapaturmaiset huumekuolemat. Meillä alaikäisten päihdehuolto on täysin riittämätöntä. Musta tuntuu, että päihdesairauden luonnetta ei ymmärretä tarpeeksi hyvin tässä maassa. Meillä ei ole tällaisia integroituja paikkoja, jossa me voitaisiin järjestää sitä päihdehoitoa ja siihen liittyvää mielenterveyshoitoa. Nuorten tapaturmaisia huumekuolemia on voitava ehkäistä. Siihen tarvitaan yhtä lailla sosiaali- ja terveysviranomaisten, koulun, nuorisotoimen ja myös poliisin ja muiden lainvalvontaviranomaisten yhteistyötä. Nuorten elämään täytyy saada muitakin mielekkäitä asioita kuin päihteiden käyttö. Ehkäisevä työ on tärkeää aloittaa jo varhaisessa vaiheessa. Ja sitten meidän pitää varmistaa, että se hoito jatkuu, kun sijaishuolto päättyy. Jos nuorten huumekuolemia ei olisi, se tarkoittaisi sitä, että olisimme onnistuneet monessa asiassa. Sillä olisi positiivisia vaikutuksia esimerkiksi nuorten työllistymiseen, mistä nyt paljon puhutaan. Lasten ja nuorten hyvinvointi, se on oikeastaan ainut, mikä meidät voi tästä suosta saada ylös. Panostetaan siihen. On tärkeää ihan yhtä lailla se perhe, missä nuori kasvaa, lähiyhteisö, kummit, mummit, naapurit ja kaikki muut. Huumeiden käyttäjiä ei missään nimessä kannata tuomita. Me ei välttämättä tiedetä yhtään, että mitä he on käynyt läpi ja mitä he kärsii päivittäisellä tasolla. Vaan pyrimme tukemaan heitä kaikin erilaisin tavoin ja osoittamaan heille, että he ovat tärkeitä ja arvokkaita.
Otkesin tutkinta tuotti 8 suositusta, joiden tarkoituksena on lisätä turvallisuutta ja ennaltaehkäistä nuorten tapaturmaisia huumekuolemia Suomessa. Joo. Ihan alkuun muistutus turvallisuustutkinnan tarkoituksesta, miksi Otkes on tutkinut. Tiina tuossa hyvin briefas sisään, minkä takia tämän aiheen parissa Otkes on tehnyt teematutkinnan. Aina kun Otkes tutkii, meillä on tietyt pelisäännöt omalle tutkinnalle. Turvallisuustutkinnan tarkoitus on aina yleisen turvallisuuden lisääminen, vastaavien tapahtumien ehkäiseminen tulevaisuudessa. Tämäkin tutkinta on pyrkinyt löytämään niitä aukkokohtia, joita muuttamalla tai kehittämällä nuorten tapaturmaisia huumekuolemia voidaan tulevaisuudessa ehkäistä. Kaikkia tapaturmia voidaan ehkäistä, kun siihen on tahtoa ja ymmärrystä ja tietoa. Kuten turvallisuustutkinnassa aina selvitetään tapahtumien kulku, syyt ja seuraukset, tehdyt pelastustoimet ja viranomaisten toiminta. On selvitetty myös, onko turvallisuus otettu riittävästi huomioon onnettomuuteen, eli näihin tapaturmaisiin huumekuolemiin johtaneessa toiminnassa. On selvitetty johtamis-, valvonta- ja tarkastustoimintaa, onko se asianmukaisesti ollut järjestettyä, miten sitä mahdollisesti muuttamalla voitaisiin vastaavia tilanteita ehkäistä. Myöskin lainsäädäntöä on tarkasteltu kehikkoa toimintamallien osalta ja niin edelleen eri hyvinvointialueilla. Tässä nuorten huumekuolemien teematutkinnassa on erityisesti pureuduttu kysymyksiin, millaisia välillisiä välittömiä kuolemaan johtaneita seikkoja näiden nuorten elämässä oli. On menty vähintään 5 vuotta taaksepäin tapaustutkittujen osalta heidän elämänpolkuaan, heidän palveluiden käyttöä, palveluiden saantia, mahdollisesti päihderiippuvuuden hoitoa ja niin edelleen. Me ollaan esitetty kysymystä tutkinnan aikana, miten huumeiden käyttäjille tarjottavat palvelut vastasivat heidän palvelutarpeisiin. Sen takia ollaan syväpureuduttu näihin nuoriin, jotka ovat huumemyrkytykseen kuolleet. Miten hyvinvointialueella hoitoonohjaus on toteutunut, mitä muuta mahdollista tukea nuori sai tai oli saamatta. Viranomaisten roolit, tehtävät ja yhteistyö on selvitetty myös nuorten huumekuolemien osalta tässä tutkinnassa. Ja väkivaltakuolemat on jätetty ulkopuolelle. Meillä on tutkintaa tehnyt 7 hengen tutkintaryhmä, eli tutkinta on käynnistynyt 2023 vuoden alusta. Ja sen lisäksi meillä on täydennetty erilaisilla asiantuntijoilla tutkintaryhmän osaamista. Ihan vilautan tästä tutkinnan laajuudesta. Sen verran kuulemisia on tehty noin 130, mikä on varsin mittava määrä. Tässä viitattiin alkupuheenvuorossa myös omaisia läheisiin. Omaisten kuuleminen ja puhuttaminen on ollut yksi iso keskeinen asia, mutta myös monien eri muiden toimijoiden kuuleminen. Meillä on erilaista aineistoa kerätty lähtökohtaisesti kaikesta mahdollisesta, kuten turvallisuustutkinnassa ja onnettomuustutkinnassa tehdään. Kaikki kivet käännetään ja kaikki mahdollinen saatavilla oleva aineisto sitten hyödynnetään riittävässä määrin tarvittavin osin tai välttämättömin osin tutkinnan tekemiseksi. Tällä alkupuheenvuorolla omalta osaltani siirrän meidän asiantuntija, oikeuslääkäri Antti Virtaselle puheenvuoron ja sen jälkeen asiantuntija Sanna Ranta vielä jatkaa tästä aineistosta, jota tässä tutkinnassa on selvinnyt. Eli tutkinnan tarkoitus oli selvittää alle 25-vuotiaiden huumausaineiden aiheuttamia myrkytyskuolemia. Ja aineisto tätä tutkintaa varten muodostettiin siten, että poliisin tekemien ilmoitusten ja tutkintailmoitusten perusteella ja niistä saadun tiedon perusteella arvioitiin sellaiset tapaukset, jotka alustavasti vaikuttaisivat myrkytystapaturmilta. Sitten tästä aineistosta, joka sitä kautta muodostui, niin siitä valittiin 15 sellaista tapausta, joille tehtiin tällainen tarkempi tapaustutkinta siten, että pyrittiin selvittämään kaikki ne asiat, mitä Hanna äsken sanoi. Ja näitä 15 tapausta valitessa pyrittiin mahdollisimman laajasti ottamaan huomioon maantieteellinen jakauma, ikäjakauma,
erityispiirteet, mitä niistä tapauksista esitietojen perusteella löytyi, ja mahdollisimman hyvin myös huomioimaan sukupuolijakauma. Poliisin tutkintailmoitusten perusteella tällaisia tapauksia löytyi siis alustavasti 96 kappaletta viime vuoden aikana. Sitten kun kuolemansyyn selvitys on kokonaisuudessaan valmistunut, niin tähän aineistoon, siis tähän 96 jäi vielä 2 semmoista tapausta, jotka on sitten tutkinnan jälkeen luokiteltu itsemurhaksi, 4 sellaista tapausta, joissa kuolemanluokkaa ei ole pystytty määrittämään, ja 11 sellaista tapausta, jotka on kuolintodistukseen luokiteltu tautikuolemaksi. Näissäkin kaikissa tapauksissa taudit tai kuolema oli aiheutunut huumausaineista tai huumausaineiden pitkäaikaiskäytöstä. Tapaturmaisia myrkytyskuolemia tähän ikäryhmään, siis alle 25-vuotiaisiin, tuli lopulta 79 kappaletta. Koko viime vuonna oli 294 sellaista kuolemansyyn selvitystä, joissa on tehty oikeuslääketieteellinen kuolemansyyn selvitys poliisin määräämänä alle 25-vuotiaille henkilöille. Näistä 147 oli sellaisia, joiden löydöksissä tai esitiedoissa oli viitteitä huumausaineiden käytöstä. Näistä 79 myrkytystapauksesta 51 oli sellaisia, missä ensisijaisesti kuolema on aiheutunut buprenorfiinin ja jonkin benzodiazepiinin yhteisvaikutuksen aiheuttamasta myrkytyksestä. Käytettäessä opioideja ja erityisesti buprenorfiinia sekä samanaikaisesti benzodiazepiinijohdannaisia voi seurauksena olla kuolemaan johtava hengityslama ja myrkytys jopa sellaisilla pitoisuuksilla, lääkeainepitoisuuksilla, joita pidetään tällaisina hoitoalueella olevina pitoisuuksina. Koko aineistossa 72% veressä oli jonkin opioidin ja benzodiazepiinin yhdistelmä. Ainoastaan yksittäisissä tapauksissa myrkytyskuolema on merkitty yhden aineen aiheuttamaksi. Huumeiden ongelmakäyttöön kuuluu usein samanaikainen useiden aineiden sekakäyttö. Samanaikaisen sekakäytön haitat on vakavia ja näiden aineiden yhteisvaikutus on vaikeasti ennakoitavissa eikä ole ennustettavissa. Tähän koko aineistoon liittyen todettiin, että lähes kaikki kuolemantapaukset tapahtuivat suurissa ja keskisuurissa kaupungeissa. Kuolleiden ikä oli keskimäärin 20,9 vuotta, mutta suurin yksittäinen ikäryhmä oli 18 vuotta täyttäneet, eli juuri täysi-ikäistyneet nuoret. Ja heitä oli 18 kappaletta koko tästä 79 aineistosta. Se, mikä tutkinnassa tuli esiin, oli se, että kellonajalla tai viikonpäivällä ei ollut merkitystä siihen, koska näitä myrkytyskuolemia esiintyi. Vuodenajallisesti kuolemat painottui kesän ja syksyn aikaan. Tyypillisesti kuolemat on tapahtunut kotona tai yksityisasunnossa. Siitä, kun nuori on viimeksi havaittu elossa, kului siihen kuoleman havaitsemiseen noin 22 tuntia. Mediaaniaika oli 12 tuntia. Tyypillisesti kuolinpaikkana oli sänky tai sohva, mikä kuvaa sitä, että henkilöt on käyneet niin sanotusti nukkumaan. Useimmiten nuori oli yksin, mutta jos paikalla oli muita henkilöitä, ovat he usein olleet myös päihtyneitä
jostakin aineesta ja siten se on merkittävästi haitannut sitä kuoleman tai henkilön huonon tilan havaitsemista. Pääasiassa huumeita ja lääkkeitä on käytetty suun kautta näissä todetuissa tapauksissa. Noin 45% oli merkkejä siitä, että jossain elämänvaiheessa aineita on käytetty myös suonen sisäisesti. Ja koko tähän aineistossa näkyy se, että alkoholia oli ainoastaan yksittäisillä nuorilla. 1/4 koko aineistossa olleista nuorista on ollut sairaalahoidossa huumausaineiden aiheuttaman myrkytyksen vuoksi. Ja 71% tunnistettiin, että heillä on ollut tunnistettu mielenterveyden häiriö tai selvästi sellaisia oireita nähtävissä siinä tapahtumatiedoissa. Tarkempaan tutkintaan liittyvissä tapauksissa, eli siis näissä 15 tapauksessa, joista selvitettiin viimeisen 5 vuoden ajalta koko historia, todettiin, että 11 oli tunnistettuja mielenterveyden ongelmia. Tähän sisältyi 6 sellaista tapausta, joilla oli tarkkaavaisuuden ja keskittymisen ongelmia. 13 näistä 15 oli käyttänyt runsaasti sosiaali- ja terveydenhuollon palveluita, eli he olivat olleet palveluiden piirissä. Ja 9 näistä 15 oli ollut aikaisemmin hoidossa lääke- tai huumausainemyrkytyksen vuoksi enimmillään jopa 6 kertaa viimeisen vuoden aikana. Sanna Ranta. Niin kuin Antti mainitsikin jo, niin tutkinta-aineistosta valittiin tarkempaan tarkasteluun 15 tapausta. Näistä jokaisesta tapauksesta tehtiin yhteenveto. Ja yhteenvedon yhteydessä esitään tällainen aikajanakuva, jossa kuvataan nuoren elämänkulkuun liittyviä tapahtumia, käännekohtia ja eri palveluihin liittyviä toimia. Tässä esimerkkikuvassa aikajanakuvan yläreunassa on kuvattu symbolein nuoren elämässä tapahtuneita asioita. Vaakarivillä tuodaan esille nuoren käyttämiä palveluita ja palveluihin liittyviä toimia. Jokaisen tapauksen kohdalla pyrittiin saamaan mahdollisimman kattava kuva nuoren elämästä vähintään 5 viimeisen vuoden ajalta. Tutkinta on ollut perusteellista ja tiedonhankintaa tehtiin laajasti. Samma material finns också på svenska. Och från utredningsmaterial valdes 15 dödsfall för närmare undersökning. Och som Antti redan nämnde, valet av fall påverkades bland annat ålder och händelseplats. Syftet var att undersöka sinsemellan olika fall. I fallen finns sammanfattning av olika händelser i den ungas liv samt bildpresentation av händelser som skett de senaste 5 åren. Vi kan fortsätta nu till utredningsresultat. Tutkinnanjohtaja voi jatkaa johtopäätöksiin ja suosituksiin. Kiitos. Tässä lyhkäisyydessään tutkinta-aineiston faktat. Siirrytään seuraavaksi johtopäätöksiin. Eli johtopäätökset tutkintaselostuksessa oikeastaan nostaa ne keskeiset ongelmat, kipukohdat, ikään kuin mustat pisteet tämän teeman ympärillä. Johtopäätökset on muodostettu havaittujen ongelmien pohjalta. Niitä on tosiaan 18, käyn ne mahdollisimman lyhyesti läpi. Laajemmat kuvaukset löytyy sieltä tutkintaselostuksesta, joka on tänään julkaistu Onnettomuustutkintakeskuksen sivuilla. Ensimmäinen havainto liittyy nuorten kasautuneisiin ongelmien pahenemiseen. Huumeita käyttävillä nuorille suunnatut palvelut eivät nykymuodossaan vastaa heidän palvelutarpeisiinsa. Nuoret, jotka käyttää huumeita, jos siellä on huumeriippuvuutta, lääkeriippuvuutta muodostunut, he eivät saa
tällä nykymuotoisella palvelujärjestelmällä riittävästi apua ongelmiinsa. Toinen ongelma liittyy tuohon ensimmäiseen johtopäätökseen. Yhteiskunnassa meillä ei ole riittävästi palveluita sellaisille nuorille, joilla on yhtäaikaisesti sekä mielenterveyden haasteita, mielenterveyden ongelmia että huumeiden ongelmakäyttöä. Me kuultiin tässä asiantuntijalta, yli 70% nuorista kärsii mielenterveyden haasteista. Kun siihen lisätään tämä huumeiden käyttö, yksinkertaisesti palveluita ei ole riittävästi vastata auttaa näitä nuoria. Kolmas havainto liittyy tähän yhtäaikaiseen eri huumeiden yhtäaikaiseen käyttöön. Näissä tapaturmaisissa huumemyrkytyksissä on harvoin kyse yhden aineen aiheuttamasta yliannostuksesta, vaikka me ehkä yhteiskunnassa puhutaan huumeiden yliannostuksista. Tämä tutkinta osoitti sen, että kysymys ei ole niinkään yliannostuksesta, vaan kysymys siitä, että käytetään ehkä pieniäkin määriä erilaisia huumeita, huumausaineita, huumaavia lääkkeitä sekaisin, ja se voi olla sitten kohtalokasta. Todettiin myös, että nuoret eivät tienneet, eivät ymmärtäneet, pystyneet tekemään riskiarviota erityisesti näiden buprenorfiinien, buprien, bentsojen yhtäaikaista sekakäytöstä. Ei ole riittävästi tietoa. Neljäs havainto liittyy huumeiden käyttöön nuorten keskuudessa ylipäätään. Tämä on ongelma, joka ei näy päälle päin. Meillä on ehkä kuva siitä, että nämä huumeita käyttävät nuoret jotenkin näkyvät tuolla yhteiskunnan kaduilla tai toreilla, mutta tämä tutkinta osoitti, niin kuin kuultiinkin, niin nämä nuoret menehtyivät myös, kuolivat siellä yksityisasunnossa, yksityisissä tiloissa. Ei he ole tuolla kaduilla. Tämä iso massa, josta nyt puhutaan kaikkinensa. Käyttöä myös salaillaan. Tähän liittyy paljon stigmaa, paljon häpeää, myöskin tietysti pelkoa seuraamuksista. Tämä liittyy siihen, että nuoret ei välttämättä hakeudu hoitoon. Välttämättä aina nuoren huumeiden käytöstä ei tiedä koulu, ei tiedä perhe, ei tiedä työpaikka. Ja tämä on ehkä sellainen ongelma, jossa tarvitaan pohdintaa ja keskustelua, että miten muutamme myös tätä ongelmaa näkyväksi ylipäätään. Tunnistamme ongelman, joka yhteiskunnassa on. Viides havainto liittyy myöskin tällaiseen nuoren elämänkulkuun liittyviin riskeihin. Me kuultiin tässä, että isoin pääjoukko oli juuri 18 vuotta täyttäneitä. Siihen meillä yhteiskunnassa 18 vuoden rajapyykkiin liittyy paljon asioita. Muututaan ehkä aikuiseksi, myöskin lainsäädännöllisesti, nuorten palveluista siirrytään aikuisten palveluihin, muutetaan omaan asuntoon. Täysi-ikäistyminen tuo niin kuin, erilaisia velvoitteita myös nuorelle itselleen. Tähän riittävästi näiden nuorten osalla ei olla pystytty kiinnittämään huomiota. Näistä nuorista, jotka tapaturmaisesti huumeisiin kuolivat vuonna 2023, aika usealla opinnot keskeytyi. He eivät kiinnittyneet kouluun, joka osaltaan lisäsi varmasti sitä sellaista näköalattomuutta. Yhteiskunnalla ei ole riittävästi kykyä osaamista tukea huumeita käyttäviä nuoria oppilaitosyhteisöön ja koulutukseen kiinnittymiseen. Usein nuorelle se koulu on päätyö ja myöskin se kiinnikohta, joka tuo sisältöä elämään. 7. havainto liittyy tahdosta riippumattomaan hoitoon. Näistä nuorista osa käytti todella paljon erilaisia huumausaineita. Heillä oli taustaa huumemyrkytyksiin, ongelma oli tiedossa. Huumeiden käyttö oli tunnistetusti hengenvaarallista. Kynnys on kuitenkin meillä yhteiskunnassa korkea tahdosta riippumattomaan hoitoon, kun on kysymys huumeiden käytöstä. Ja käytännössä tällaista ei sovelleta, vaikka se lainsäädännöllisesti olisi mahdollista. 8. havainto liittyy oppilaitoksiin. Eli nämä nuoret ovat koulumaailmassa, oppilaitoksissa. Vaikka huumeiden käyttö tuli ilmi, välttämättä oppilaitoksissa ei käytetty velvollisuutta, eli lainmukaista velvollisuutta ilmoittaa nuorten huumeiden käytöstä sekä sinne kotiin että sosiaalipalveluviranomaiselle. Ja siellä saattoi olla erilaisia syitä toki taustalla, miksi näin toimittiin, mutta lähtökohtaisesti aina se palvelu
palveluketjun pitäisi avautua, kun huumeiden käyttö tulee nuorella ilmi. 9. havainto liittyy palvelujärjestelmään eri toimijoihin. Meillä on tosi paljon erilaisia toimijoita yhteiskunnassa, jotka tekevät kyllä työtä huumeiden nuorten kanssa tai huumeita käyttävien nuorten kanssa, mutta kokonaiskuvaa ei muodostu millekään taholle. Tieto ei siirry. Tämä liittyy myös siihen, että palvelujärjestelmän integraatio ei toimi toivotulla tavalla. 10. havainto liittyy näihin toistuviin myrkytyksiin. Edes sairaalahoitoa vaativia myrkytyksiä ei välttämättä tunnistettu toistuviksi tai niitä ei kirjattu selkeästi riskitekijäksi nuoren osalta. Tässä aineistojoukossa oli nuoria, joilla saattoi olla jopa 6 sairaala- tai terveydenhuollon palveluita edellyttävää esimerkiksi päivystyspalveluita edellyttävää terveydenhoitoa vaativa myrkytystila 6 kuukauden aikana, mikä on todella suuri määrä siitä huolimatta tällaista niin kuin jatkohoitoa, tukea, ohjausta mielenterveys- ja päihdehoitoon nuori ei saanut. 11. johtopäätös liittyy lastensuojeluyksiköiden toimintaan, eli aika usealla nuorella oli taustalla lastensuojelun palveluita, oli myös lastensuojelun, he olivat sijoitettuna lastenhuollon yksikköön. Ja tässä tutkinnassa, kun tarkasteltiin esimerkiksi hyvinvointialueiden tilanteita lastensuojelun palveluiden osalta, kävi selväksi, että kaikilla hyvinvointialueilla ei ollut tarjolla lastensuojelun asiakkaana olevalle nuorelle yhtäaikaista sekä lastensuojelun palvelua, eli sitä siihen päihderiippuvuuteen tai huumeiden käyttöön liittyvää palvelua, jolla olisi sitten pystytty vaikuttamaan myönteisesti nuoren huumeiden käyttöön. Päinvastoin joissain tapauksissa siellä lastensuojelun asiakkaana ollessa se huumeiden käyttö lisääntyi. 12. havainto liittyy alaikäisiin, eli alle 18-vuotiaisiin. Meillä oli aineistossa myös näitä nuoria, jotka eivät olleet siis vielä täysi-ikäisiä. Ja toki, niin kuin tuossa mainittiin, että 18-vuotiaiden joukko, juuri 18 vuotta täyttäneet oli isoin joukko näistä huumeisiin kuolleista nuorista. Erityisesti alaikäisten huumeiden käyttäjien hoito ja auttaminen oli hyvin vaihtelevaa. Ja vaikka meillä Suomessa lainsäädäntö mahdollistaisi myös alaikäisten, eli ei vielä 18 vuotta täyttäneiden opioidikorvaushoidon, eli tällaisen lääkkeellisen korvaushoidon siihen huumeriippuvuusongelmaan, tätä ei käytännössä Suomessa juurikaan toteuteta. Myöskään näille alle 18-vuotiaille ei ole selkeästi olemassa sellaista palvelupolkua, joka olisi yhtenäisesti käytössä esimerkiksi eri hyvinvointialueilla. Eli on myös riippuvaista siitä, missä asut, ja se ei tokikaan ole yhdenvertaisuuden näkökulmasta millään tavalla hyvä asia. 13. havainto liittyy tähän lastensuojelusijoitusten aikana käytettäviin huumeisiin, ja tosiaan usein sijoituksen aikana käyttö lisääntyi. Tänä päivänä esimerkiksi rajoitustoimenpiteet eivät estäneet, eivätkä pystyneet estämään sitä huumeiden käyttöä siellä lastensuojeluyksikössä. 14. havainto liittyy jälkihuollon palveluihin. Eli kun nuori täytti 18, todettiin, jälkihuollon palvelut eivät toteutuneet tarkoituksenmukaisella tavalla, ja niissä oli myös hyvinvointialueiden välillä varsin paljon vaihtelua. Jälkihuoltopalvelu voi olla nuorelle aivan keskeinen, jos hän on ollut sijoitettuna. Esimerkiksi siellä lastensuojelulaitoksessa hänelle se tärkein tukiverkko on ollut ne aikuiset siellä sijoituspaikassa, jossa hänen on ehkä ollut turvallista olla. 18 vuotta täyttäessä nuori siirtyy jälkihuollon palvelun asiakkaaksi, ja tällöin se voi olla aivan kriittinen tekijä tämän nuoren ikään kuin tässä siirtymävaiheessa sitten päästä elämässä eteenpäin. 15. havainto liittyy poliisin tekemään hoitoon ohjaukseen. Tärkeä linkki nuorten osalta. Lähes jokainen näistä nuorista, huumeisiin kuolleista nuorista, oli asioinut poliisin kanssa jossain vaiheessa sitä omaa elämänpolkuansa. Poliisi tekee hoitoonohjausta, jonka tarkoituksena on osaltaan puuttua siihen nuorten huumeiden käyttöön ja olla se tekijä, joka myöskin estää sitten sitä huumeiden käytön jatkumista.
Me todettiin tässä tutkinnassa, että poliisin tekemä hoito-ohjaus ja siitä tehdyt kirjaukset toteutuu vaihtelevasti. Ja myöskään tälle poliisin tekemälle hoitoonohjaukselle ei ole kansallista tämmöistä yhtenäistä ja nuorta tukevaa toimintamallia tai palvelupolkua. 16. havainto liittyy näihin myrkytystilaan, eli siihen tilanteeseen, kun nuorella on myrkytys jo tapahtunut ja usein nuoren tila havaitaan vasta tuntien kuluttua. Selviytymismahdollisuudet on kriittiset, jos sitä myrkytystä ei havaita riittävän ajoissa. Tähän liittyy myös 17. havainto. Jos hätäpuhelun perusteella tilanteen vakavuutta ei tunnisteta, tehtävän käsittelyyn liittyvä riskinarvio ohjaa puutteelliseen vasteeseen ja tarvittava apu voi viivästyä. Apua näille nuorille kyllä näissä kaikissa tapauksissa hälytettiin ja soitettiin aina kun tilanne myös siellä niin kuin muille henkilöille kävi ilmi. Eli ei esimerkiksi nuoret ystävät tai siellä samassa tilassa ollut nuorisojoukko kyllä ymmärsi soittaa apua, mutta tietysti sen tilanteen arvio myöskin hätäkeskuksen osalta on sitten kriittinen. 18. havainto, eli viimeinen havainto, liittyy huumeita käyttävien nuorten lääkityksen koordinaatioon. Näillä nuorilla oli tosi paljon reseptilääkkeitä. Tehtiin havainto myös siitä, että nuorille tällaisia huumaaviakin lääkkeitä määrättiin myös etänä. Ja meillä on käytössä Suomessa sellainen instrumentti kuin apteekkisopimus, erityisesti silloin, jos on kysymys paljon niin kuin runsaasta reseptilääkityksestä. Tällaista apteekkisopimusta ei nuorten kanssa käytetty, vaikka siitä saattoi olla myös lääkäri tehnyt arvion, että se olisi aivan välttämätön. Näiden 18 havainnon pohjalta Onnettomuustutkintakeskus antaa 8 suositusta nuorten tapaturmaisten huumekuolemien ehkäisemiseksi tulevaisuudessa Suomessa. Käy lyhyesti nämä suositukset seuraavaksi läpi. Ensimmäinen suositus liittyy huumeita käyttävien nuorten palvelukokonaisuuden uudistamiseen. Tässä alustuksessa on käynyt ilmi se, että palvelupolut näiden nuorten osalta on varsin hajanaiset. Oikeus laadukkaisiin, oikea-aikaisiin saavutettaviin palveluihin on myös jokaisella huumeita käyttävällä nuorella. Näissä on isoja eroja myös alueellisesti ja erityisesti myöskin alaikäisten huumeiden käyttäjien osalta tällaiset interventiot, hoidot, toimintamallit ovat varsin vaihtelevia. Onnettomuustutkintakeskus suosittaa, että sosiaali- ja terveysministeriö yhteistyössä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen kanssa uudistaa ja määrittää erityisesti alle 18-vuotiaille, mutta sekä 18-25-vuotiaille nuorille huumeiden ongelmakäyttäjille kansallisesti yhtenäisen palvelukokonaisuuden ja turvaa palveluketjun toimivuuden. Seuraava suositus liittyy lastensuojelun uudistamiseen. Onnettomuustutkintakeskus suosittaa lastensuojelun uudistamista vastaamaan huumeita käyttävien nuorten palvelutarpeita. Kuten tässä todettiin, niin usein nämä nuoret käyttivät sosiaalihuollon palveluita, lastensuojelun palveluita, olivat lastensuojeluasiakkaana. Tilanne aika usein oli se, että nuori saattoi odottaa kuukausitolkulla esimerkiksi psykiatriaan pääsyä, kun todettiin mielenterveyden haasteita. Myöskin huumeiden käyttö, aina kun se tulee ilmi, lähtökohtaisesti luo välittömät tarpeet saada apua. Ei silloin pystytä odottamaan kuukausikaupalla. Onnettomuustutkintakeskus suosittaa, että sosiaali- ja terveysministeriö uudistaa lastensuojelua niin, että avohuollon sekä sijaishuollon palvelut vastaavat asiakkaana olevien huumeita käyttävien nuorten monialaisiin palvelutarpeisiin. Eli huomio keskittyy nyt niihin nuoriin, jotka käyttävät huumeita. 3. suositus liittyy lastensuojelun jälkihuollon kehittämiseen, eli siihen, kun nuori täyttää 18 vuotta, tulee se itsenäistyminen, palveluiden muutos, nuorten palveluista aikuisten palveluihin ja ylipäätään siis siihen niin kuin itsenäistymiseen. Onnettomuustutkintakeskus suosittaa, että STM selvittää huumeongelmista kärsivien lastensuojelun asiakkuudesta itsenäiseen asumiseen siirtyvien nuorten jälkihuollon sijoitusten merkityksen huumekuolemien vähentämisessä ja kehittää jälkihuoltoa selvityksen mukaisesti. 4. suositus kohdistuu niin ikään sosiaali- ja terveysministeriölle ja liittyy tähän nuorten lääkehoidon koordinaation parantamiseen.
Eli tosiaan näillä huumeisiin tapaturmaisesti kuolleilla nuorilla oli runsaasti reseptilääkkeitä. Heillä oli myös säännöllisiä kontakteja terveydenhuoltoon, koska sä et tietystikään reseptiä saa, jos et sitten asioi siellä lääkärin luona. Heillä oli myös tunnistettuja lääkeaineriippuvuuksia. Onnettomuustutkintakeskus suosittaa, että se STM selvittää ja toteuttaa yhteistyössä Lääkealan turvallisuus- ja kehittämiskeskus Fimean ja Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen kanssa huumeita käyttävien nuorten turvallisen lääkehoidon ja koordinaation parantamisen toimenpiteet. 5. suositus edelleen sosiaali- ja terveysministeriölle liittyy hoitoonohjausjärjestelmän kehittämiseen ja uudistamiseen. Eli tämä poliisin tekemä hoitoonohjaus, sen tavoite on saada nuori lopettamaan huumeet. Ja tosiaan nämä nuoret asioi useinkin poliisin kanssa. On kuitenkin erilaisia tapoja ohjata ja kirjata ja toteuttaa sitä hoitoonohjausta, mutta se on tärkeä instrumentti. Ja usein myös saattaa olla se ensimmäinen viranomaistaho, jonka kanssa nuori asioi. Suositamme sosiaali- ja terveysministeriölle, että he yhteistyössä poliisihallituksen kanssa kehitetään nuorille huumeiden käyttäjille kansallisesti yhtenäinen hoito-ohjausjärjestelmä ja uudistetaan olemassa olevia käytäntöjä. Kuudes suositus liittyy turvallisuusviestintään, eli myöskin siihen, että yleisimmin tapaturmainen huumekuolema aiheutui tällaisesta sekakäytöstä. Ja nimenomaan vielä korostan sitä, että tällainen yliannostustematiikka ei tässä tutkinnassa ole se oikea käsite, vaan on kysymys siitä, että pienilläkin pitoisuuksilla aineita sekaisin käyttäessä se voi aiheuttaa hengenvaarallisen hengityslaman. Tämä liittyy myös siihen huumausaineiden käytön tunnistamiseen esimerkiksi siellä oppilaitoksissa, työpaikoilla ja niin edelleen. Suositamme, että Onnettomuustutkintakeskus suosittaa, että STM ja opetus- ja kulttuuriministeriö ohjaavat ja varmistavat monikanavaisia turvallisuusviestintään liittyviä ja käyttäjät tavoittavia toimenpiteitä yhdessä muiden toimijoiden ja viranomaisten kanssa. Toiseksi viimeinen, eli 7. suositus kohdistuu teknologisten ratkaisujen hyödyntämiseen myrkytysten ja avun tarpeen tunnistamisessa. Tutkinnassa kävi ilmi se, että kuolemaan johtavia tämmöisiä peruselintoimintojen häiriöitä ei huomattu ajoissa. Eli siellä on tämmöistä niin kuin vaarallisia muutoksia hengityksessä tai syketaajuudessa ja niin edelleen. Suositamme sosiaali- ja terveysministeriölle, että he huolehtivat siitä, että nuorten huumekuolemien ehkäisemisessä hyödynnetään tavoitteellisesti teknologisia ratkaisuja henkeä uhkaavien myrkytysten havaitsemiseksi. Viimeinen suositus kohdistuu hätäkeskuslaitokselle, liittyy ensihoidon hälyttämiseen erityisesti kiireellisissä myrkytystehtävissä. Tiedetään, että myrkytystehtäviä on hätäkeskuslaitoksessa varsin paljon joka vuosi. Ja tietysti silloin siellä puhelimeen vastaavan päivystäjän on tunnistettava hätäpuhelusta se nuoren hengenvaarallinen tilanne. Tilannearvio ja tilannekuva on tietysti kriittinen myös sen osalta, että minkälaisella vasteella eli minkälaisella kiireisyydellä sitten apua nuorelle toimitetaan. Suositamme, että Hätäkeskuslaitos varmistaa yhteistyössä sosiaali- ja terveystoimen yhteistyöalueiden ensihoitokeskusten kanssa, että tehtävän käsittely myrkytystehtävien osalta mahdollistaa hätäkeskuspäivystäjälle riittävän tilannekuvan, oikean kiireellisyysluokan ja tehtävälajin määrittämiseksi. Suositusten osalta Onnettomuustutkintakeskus seuraa suositusten toteutumista 10 vuoden ajan. Seuraavaksi annan puheenvuoron sosiaali- ja terveysministeriön Elina Kotovirralle. Eli ole hyvä, Elina. Kiitoksia, Hanna. Ja oikein hyvää huomenta kaikille. Ensin on syytä kiittää Onnettomuustutkintakeskusta tästä perusteellisesta työstä ja raportista. Ja tietysti kaikkia tutkintaan osallistuneita asiantuntijoita ja erityisesti, kuten tässä jo mainittiin, niin kuolleiden nuorten lähipiiriä. He ovat jakaneet tärkeää tietoa ja heidän panos on ollut tässä työssä todella merkittävä, kuten myös muiden kokemusasiantuntijoiden.
Huumekuolemien kasvu, erityisesti nuorten huumekuolemien kasvu, on huolestuttanut Suomessa eri viranomaisia ja asiantuntijoita jo viime vuosikymmenen puolesta välistä ja nyt viimeistään tällä vuosikymmenellä huumekuolemat ja niiden ehkäisykeinot ovat nousseet aktiiviseen julkiseen keskusteluun. Tästä syystä myös tietopohjaa on pyritty kartoittamaan, koska tietopohja on tietysti merkittävä asia päätöksenteon tukena, että meillä on oikeaa tietoa asioista ja sitä, että mihin meidän tulisi panostaa. Suomi ei ole myöskään tämän ongelman kanssa yksin. Asiasta keskustellaan paljon myös eurooppalaisella ja kansainvälisellä tasolla. Huumekuolemien ehkäisy on tärkeä teema myös eri eurooppalaisilla foorumeilla ja esimerkiksi pohjoismaisessa yhteistyössä. Aiempaa työtä on tehty THL:n johdolla, esimerkiksi on tehty huumekuolemien ehkäisyn Suomen malli, erilaisia suosituksia, ja tällä hetkellä myös strategisen tutkimuksen neuvosto rahoittaa tämmöistä monitoimijaista hanketta, joka etsii ratkaisuja nuorten huumekuolemien, itsemurhien ja vakavan väkivallan vähentämiseksi. Ja näiden hankkeiden lisäksi nyt tämä OTKESin tutkinta tuo merkittävää lisäpanosta tähän meillä olevaan tietopohjaan. Ilman muuta tutkintaselostuksen pysäyttävin osuus ovat nämä tässäkin jo mainitut 15 kuolemantapausta ja niiden tarkat kuvaukset. Vaikka nämä kuvausten nostamat ongelmat ovat sinänsä monille asiantuntijoille tuttuja, on uutta, että nuorten elämänpolkuja pystytään kuvaamaan näin yksityiskohtaisesti kokonaisuutena. Kuvaukset kertovat todellakin näistä kasaantuneista ongelmista, nuorten haavoittuvaisuudesta ja erilaisten tukitoimien aukkopaikoista. Ja vaikka ne ovat tapauksellisia, niitä on, joku voisi sanoa, vain 15, mutta ne ovat kuitenkin sisältävät erittäin painavaa asiaa ja tässä tarkkuudessaan tuovat merkittävää lisätietoa erilaisiin huumekuolemien ehkäisytoimenpiteisiin. Raporttia lukiessa toki huomaa myös, että vakaa perhetausta tai parhaimmillaan monipuolinen palvelujärjestelmä ei aina pysty estämään kuolemaa. Meidän pitää muistaa, että meillä on valtavasti taitavia ammattilaisia kentällä, niin nuorisotoimessa, opetustoimessa, sosiaali- ja terveystoimessa, poliisissa, eri paikoissa ja myös perheet, läheiset yrittävät kaikki parhaansa tukea nuoria silloin, kun nuorten ongelma on tiedossa. Aina kuitenkaan emme saa sitä kaikkea tietoa, kuten tässä kuvataan, yhteiseen linjaan tai yhteisten toimien taakse, mutta se ei vähennä sitä tärkeää merkitystä, mitä kentällä eri ammattilaiset tekevät ja sitä kaikkea tärkeää tukea, miten kaikin tavoin perheet ja läheiset pyrkivät parhaimmillaan tukemaan nuorten elämää. Nuorten päihteiden käyttö voi pysyä pitkään piilossa ja toisaalta, kuten raportissakin mainitaan, monesti niin nuoret eivät itse tunne näitä sekakäyttöön liittyviä riskejä, eikä kaikki nuoret tietenkään ole ottaneet vastaan ongelmiin tarjottua apua, vaikka sellaista olisi tarjottukin. Eli meillä on käsissä todella monisyinen ongelma. Kuten suosituslistasta huomaa, sosiaali- ja terveysministeriöllä on rooli oikeastaan kaikkien suositusten toteuttamisessa, ja STM suhtautuu tähän tehtävään vakavasti. Raportti näine kaikkine suosituksineen tukee hallitusohjelmaankin kirjattua tavoitetta nuorten huumekuolemien ehkäisystä, ja tämä raportti toimii hyvänä perustana hallituskauden toimenpiteiden tarkempaan suunnitteluun. Tällä hetkellä meillähän on mielenterveys- ja päihde- ja riippuvuuspalvelulainsäädäntö, joka on uudistettu viime vuonna, jossa toivottavasti pystytään tämän uudistuksen nyt toimeenpantaessa vastaamaan tiettyihin näihin ongelmiin, esimerkiksi palveluiden jatkuvuudesta ja niiden yhteensovittamisesta. Nämä lakimuutokset koskevat kaikkia ikäryhmiä. Tämän lisäksi hallitusohjelman mukaisesti on myös aloitettu lastensuojelulain uudistustyö ja on myös erillinen valmisteluryhmä, joka keskittyy vakavasti päihteitä ja väkivaltaa käyttäviä ja rikoksia tekevien alaikäisten tilanteeseen. Täytyy tietysti muistaa, että vaikka lastensuojelu nousee tässäkin raportissa usein esiin, lastensuojelu ei pysty yksin ratkaisemaan alaikäisten päihteiden käyttöä, vaan tähän tarvitaan monialaista yhteistyötä ja monialaisia palveluita.
Kuten tässäkin pöydän ääressä istuvasta joukkueesta huomaa, teema tämän koko ongelman ratkaisemisen tai toimenpiteiden toimeenpanossa tarvitaan kaikkia hallinnonaloja ja kaikkia eri toimijoita ja monialaista yhteistyötä. Tämä ei ole sellainen asia, joka ratkaistuu yksin yhden viranomaisten toimin, vaan tässä tarvitsemme todellista yhteistyötä eri hallinnonalojen välillä. Kiitoksia. Kiitos Elina. Seuraavaksi puheenvuoro opetus- ja kulttuuriministeriö. Anne Ekroth, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Ensinnäkin haluan myös kiittää Onnettomuustutkintakeskusta tästä selvityksen tekemisestä ja tästä julkaisusta. Tämä on tuonut tosi tärkeää tietoa, joka on se pohja, jolta pohjalta tätä turvallisuusviestintää opetus- ja kulttuuriministeriö voi viedä eteenpäin. On tärkeää, että nostetaan tämä sekakäytön vaarallisuus esiin ja tiedotetaan paitsi nuoria, niin myös huoltajia ja eri yhteistyötahoja. Toimijoita on paljon opetus- ja kulttuuriministeriön kentälläkin. Opetus ja koulutus, mutta myös liikunta, nuorisopalvelut, taidepuoli. Kaikki tekevät tätä yhteistyötä ja yhteistyötä nuorten kanssa ja vastaavat siitä nuorten hyvinvoinnista. Tässä julkistuksessa tuli esiin myös tämä stigman vaikutus ja tämä on hyvin tärkeää, että tähän puututaan opetus- ja kulttuuriministeriön sektorilla ja vähennetään tätä stigmaa. Ja tämän osalta ollaankin jo tekemässä toimenpiteitä ja muun muassa Opetushallitus on sosiaali- ja terveysalan tutkinnon perusteisiin, jolla ohjataan sote-alan ammattihenkilöitä lisäämässä tätä osaamista tähän stigman vähentämiseksi. Jos ajatellaan koulutusta, niin koulutuksessa kaikki nuoret ovat ja siinä oppivelvollisuuteen, eli sinne 18 vuoden ikään saakka, joten siellä kaikki nuoret kohdataan. Ja niin kuin nämä tapaustutkimuksetkin osoittaa, että nämä nuoret kävivät koulua. Toki keskeyttämisiä oli paljon ja huumeet aiheuttaa monenlaisia haasteita siihen koulunkäyntiin. Ylipäätään niin koulutuksessa näkyy nämä erilaiset opiskelijoiden haasteet, paitsi nämä mielenterveysongelmat, mitkä on tässäkin tänään noussut esiin, niin myös erilaiset neuropsykiatriset ongelmat, elämänhallintaan liittyvät haasteet, käytösongelmat ja tietenkin tämä päihteiden käyttö. Ja nämä ongelmat yhdessä on joskus todella suuri vyyhti ja se vaatii paneutumista näihin asioihin. Koulutuksessa keinot vastata näihin haasteisiin on opetuksen ja koulutuksen lainsäädännön erilaiset tukitoimet, joiden avulla pedagogisin keinoin pyritään opiskelijoita tukemaan ja ohjaamaan koulutuksessa, huolehtimaan oppimisesta, hyvinvoinnista ja terveydestä ja niistä tukitoimista moniammatillisesti. Tällä hetkellä on myös esitys oppimisen tuen uudistuksesta, jolla haetaan näitä ennaltaehkäiseviä ja varhaista tukea vahvistavia toimia näiden asioiden eteenpäin viemiseksi. Osittain tukitoimet toteutuvat myös opiskeluhuollon osalta, jolla on tosi tärkeä rooli opetuksessa ja koulutuksessa. Ja opiskeluhuoltolaki koskettaa hyvin laajaa opiskelijakuntaa ja se tuo myös niitä keinoja, jolloin voidaan moniammatillisesti yhteistyössä eri toimijoiden kanssa näitä asioita viedä eteenpäin. Yhteisöllinen opiskeluhuolto tarkoittaa, että koko oppilaitoksen tai koulun henkilöstö osallistuu tähän ennaltaehkäisevän opiskeluhuollon toteuttamiseen. Eli tämä on kaikkien yhteinen tehtävä ja tätä asiaa viedään koko ajan vahvasti eteenpäin. Sen rinnalla toimivat nämä hyvinvointialueiden yksilöllisiä opiskeluhuoltopalveluita tarjoavat kuraattorit, psykologit,
opiskellut terveydenhoito, eli terveydenhoitajat ja lääkärit. Ja tämä yhteistyö on äärimmäisen tärkeää juuri näiden nuorten kohdalla, joilla nämä haasteet on suuria ja tarvitaan myös sitten sitä palveluohjausta eteenpäin. Tämän oppilas- ja opiskeluhuollon tehtävä on moninkin tavoin edistää opiskelijoiden oppimista, terveyttä ja hyvinvointia. Ja sitä tehdään yhteistyössä sekä yhteisöllisen että näitä palveluita tuottavien hyvinvointialueiden asiantuntijoiden kanssa. Eli pyritään siihen, että opiskeluhuollosta muodostuu toimiva ja yhtenäinen kokonaisuus. Ja nimenomaan tämä ennaltaehkäisevä työ tässä korostuu. Ja lisäksihän tähän opiskeluhuollossa on näitä monialaisia asiantuntijaryhmiä, joissa sitten tapauskohtaisesti voidaan näitä asioita käsitellä silloin, kun hyvin haasteellisista tilanteista on puhe. Eli tätä yhteistyötä tarvitaan ja tätä viedään eteenpäin. Tällä hetkellä juuri ollaan valmistelemassa opiskeluhuollosta selvitystä, jota valmistellaan yhdessä opetus- ja kulttuuriministeriön ja sosiaali- ja terveysministeriön yhteistyössä. Ja tässä opetushallitus ja terveyden ja hyvinvointilaitos ovat yhteistyössä tätä myös valmistelemassa. Eli tässäkin meillä on tiivis yhteistyö sosiaali- ja terveysministeriön toimialan kanssa. Jokaisen koulutuksen järjestäjän tulee laatia opiskeluhuoltosuunnitelma, jonka tulee pitää sisällään myös päihdesuunnitelma. Ja tässä tietopohjana oppilaitokset käyttää tietoa opiskelijoiden hyvinvoinnista, jota saadaan muun muassa kouluterveyskyselyillä, Diaviisarilla ja muun muassa erilaisten terveystarkastusten yhteenvedoista. Eli tietopohjaa kyllä kerätään ja sen kautta pyritään niin kuin oppilaitoskohtaisesti myös näihin haasteisiin vastaamaan. On myös todella tärkeää, että ehkäisevän päihdetyön menetelmät, jossa myös nuoret saadaan pohtimaan näitä omia arvojaan ja omien valintojen seurauksia, ovat todettu myös vaikuttaviksi. Se myös tukee nuorten itsetuntoa, jotta he voivat tehdä niitä oikeita itsenäisiä valintoja. Ennaltaehkäisevää päihdetyötä, sitä tehdään osana koulutusta. Siellä koulutuksen sisällöissä muun muassa terveyskasvatus pitää sisällään päihdekasvatusta. Ja tämä on tosi tärkeää, että tämä päihdekasvatus linkitetään osaksi sitä koulun ja oppilaitoksen muuta ennaltaehkäisevää toimintaa. Sen kautta myös nuoret saadaan sitoutumaan näihin asioihin ja pyritään myös kaikilla tavoin korostamaan tätä turvallista kasvu- ja oppimisympäristöä, jossa asetetaan myös rajoja, tehdään näitä pelisääntöjä ja tuetaan niihin sitoutumista. Ja muun muassa oppilaitosten järjestyssäännöt ovat osaltaan tällaisia. Opetuksen ja koulutuksen osalta on käyty jo alustavaa keskustelua näistä suosituksista ja miten tätä turvallisuusviestintää viedään eteenpäin. Ja tässähän on tosi tärkeä oppilaitosten toiminta, niin kuin tässä kerroin jo, että opiskelijoiden kanssa tehtävä työ, mutta myös huoltajien ja muiden sidosryhmien kanssa tehtävä yhteistyö. Ja tärkeää, että tämä palvelujärjestelmä saadaan kehitettyä niin, että opiskelijat, jotka näitä palveluja saa, pystytään sitten tarvittaessa ohjaamaan myös esimerkiksi sieltä opiskeluhuoltopalveluista tarvittavien palvelujen piiriin. Ja tätä yhteistyötä tehdään tietenkin hyvin tiiviisti muun muassa nuorisopuolen kanssa, jossa tämä nuorisotyön osaaminen on tiiviisti myös siellä koulujen käytettävissä. Tulee lisätä tätä tietoa ja viestintää tästä huumeiden käytön, sekakäytön vaarallisuudesta nuorille, heidän läheisilleen ja muille nuoria kohtaaville toimijoille.
Ja nyt alustavasti on jo sovittu erilaisia webinaareja, infoja, teemaviikkoja, teemapäiviä ja asiantuntijaluentoja, jossa nämä asiat tullaan ottamaan esille. Ja yhteistyötä tullaan myös jatkamaan STM:n ja THL:n kanssa tässä tärkeässä teemassa. Kiitoksia. Kiitos Anne Eekro. Siirrän puheenvuoron poliisihallitukseen. Toni Sjöblom. Kiitokset. Tosiaan poliisitarkastaja Toni Sjöblom poliisihallituksesta ja tosiaan poliisinkin puolesta heti alkuun kiitän tästä tutkinnasta ja on tärkeää, että me viranomaiset saamme tietoa tällaisista asioista ja me voimme sitä kautta parantaa toimintaamme. Lyhyesti esittelen poliisin näkökulmaa siitä, miten me osaltamme voisimme ehkäistä nuorten huumekuolemia ja miten se liittyy meidän toimintaamme. Kuten tässä edellä kävi ilmi, poliisi on monesti se ensimmäinen viranomainen, joka kohtaa sen nuoren. Ja sitä kautta meillä pitää olla myös selkeät toimintamallit ja ajatukset siitä, miten asioissa toimitaan. Olen tuohon alkuun kerännyt Otkesin tutkintaselostuksesta noita kuolemantapauksiin liittyviä yksityiskohtia. Ne tuli käytyä tosi aiemmin läpi, eikä ole tarpeen syventyä niihin enempää, vaan voimme suoraan mennä noihin keinoihin, mitkä sitten poliisin toiminnassa näyttäytyy tärkeinä. Aivan ykköseksi nousee tietenkin rikosepäilyn käsittely, siihen liittyvät toimenpiteet, koska rikosepäilyn johdosta henkilö on pakotettu olemaan läsnä siinä asian selvittämisessä, mahdollisesti jopa kiinniotettuna, ja se mahdollistaa ehkä laajemmin avata sitä epäilyn elämäntilannetta ja käsittelyä ja miettimistä, voidaanko sitä henkilöä tukea jollain tavalla. Alle 18-vuotiaiden kohdalla erityisesti tämä korostuu ja sitä kautta, että niissä tilaisuuksissa, kuulusteluissa on myös mukana sosiaalitoimi ja myös halutessaan nuoren huoltajat. Toinen selkeä keino poliisilla on poliisin ennaltaestävä toiminta. Ja siinä on tärkeää, että poliisin toiminta on sellaista, että nuorella on olo, että poliisiltakin voi pyytää apua, eikä poliisi ole olemassa sen takia tai paikalla vain siksi, että olisi joku syyllistynyt johonkin rikkeeseen. Tutkintaselostuksesta nousee hyvin ilmi se, että nuorella on jo taustalla 1-3, jopa useampi vuosi päihteiden käyttöä ennen kuin se asia tulee poliisin käsiin. Ja se tarkoittaa sitä, että poliisin ennaltaestävä toiminta pitäisi kohdistua jo varsin nuoriin henkilöihin. Mitä se sitten käytännössä tarkoittaa? Esimerkiksi poliisin tehtäviin kuuluu erilaisten tapahtumien valvonta, mihin nuoretkin kokoontuu, ja se avaa mahdollisuuden kohdata niitä nuoria, tunnistaa ehkä niitä nuoria, kenellä on päihteiden kanssa ongelmaa siellä tai mielenterveyshaasteita, mennä jututtamaan sitä nuorta ja selvittää, onko avun tarvetta. Ja tarpeen vaatiessa matalalla kynnyksellä myös tehdä lastensuojeluilmoitus siitä huolesta. Ennaltaestävä työ myös ennen kaikkea yhteistyötä muiden viranomaisten kanssa ja järjestöjen kanssa, ja sitä ei voi liikaa korostaa, koska yhdessä on mietittävä niitä keinoja, miten me voitaisiin sitten edistää sitä nuorten hyvinvointia. Ennaltaestävässä toiminnassa myöskin monesti nousee se, että viranomaiset miettii, kenelle tämä asia kuuluu, kenen velvollisuus, kenen oikeus on tehdä asioita. Mutta tässä ehkä tärkeämpää on kuitenkin se, että ollaan aktiivisia toimijoita ja mikään ei estä viemästä sitä huolta eteenpäin. Ja tietenkin totta kai pitää olla selvää, mihin se huoli pitää viedä. Se viranomainen ja taho pitää tunnistaa ja ymmärtää. Sitten miten tätä asiaa ohjataan, se on tärkeää tässä yhteydessä myös käydä läpi. Eli poliisilla on olemassa ohje, missä määritellään, miten tulee menetellä huumausaineen käyttörikosta koskevissa asioissa. Tämä ohje ei ole uusi, vaan edellinen ohje on jo 2019 tullut voimaan, joka on nyt sitten uudistettu kesäkuun alusta. Ja se on jo aikaisempaa ollut pääosin saman sisältöinen, mutta nyt uudessa versiossa on tarkennettu entisestään hoitoon ohjausta ja mennään siihen sitten tarkemmin myös tuolla myöhempää tässä esityksessä. Näin yleisesti voisi todeta tuosta ohjeesta, että sen tavoitteena on varmistaa poliisin yhdenmukainen toiminta siihen käyttörikokseen puuttumisesta ja päihteiden käytön ohjaamisesta hoidon pariin. Ja siellä ohjeessa on nimenomaan huomioitu erityisryhmänä alle 18-vuotiaat ja päihderiippuvaiset, mikä siis liittyy myöskin tähän
tähän kyseiseen tilaisuuteen. Ja ohjeesta myöskin näkee hyvin nopeasti, että huomautuksen käyttö on ensisijaista eikä suinkaan rankaiseminen. Ja myös se hoitoon ohjaus kulkee koko sen ohjeen mukana. Ja lähtökohtaisesti se päihteettömyyden edistäminen korostuu siellä ohjeessa, ja se rankaiseminen tosiaan ei ole se ensisijainen asia. Ja se oikeastaan kuvastuu siinä ohjeessa niin, että ne viranomaistoimet ja seuraamusjärjestelmä on rakennettu porrasteisesti sinne, ja niin, että se hoitoon hakeutuminen tai hoidossa oleminen lähtökohtaisesti päättää sen rikosprosessin huomautukseen. Ja nyt sitten tähän uuteen versioon on myöskin nostettu tämä päihderiippuvaisen kohtaamiseen liittyvät näkökulmat, ja todeten niin, että päihderiippuvaisuus on sairaus ja siihen liittyy stigma, ja myöskin poliisin eettinen koodisto, mikä ohjaa meidän toimintaa, niin siellä muun muassa korostetaan tasa-arvoista ja yhdenvertaista kohtelua kaikkien ihmisten kesken. Myöskin on kiinnitetty huomioon siihen, että poliisin oma toiminta ei saisi aiheuttaa kielteisiä vaikutuksia siihen päihderiippuvaisen tilanteeseen. Ja toki koulutuksella voidaan myös parantaa sitä osaamista. Sitten mennään erityisesti näihin alle 18-vuotiaisiin, ja tähän on kuvattu se prosessi, joka näyttää tuossa diassa hieman heittäneen nyt sinne tekstin päälle, mutta eipä se mitään, siitä kuitenkin ilmenee asia. Eli jos noin pääkohdat, mitä alle 18-vuotiaiseen liittyy, niin lähtökohta on nopea puuttuminen, hoitoonohjaus ja lastensuojeluilmoitus. Siinä on se ydin, millä tavalla alle 18-vuotiaiden asiaa käsitellään. Prosessi etenee niin, että ensi kerran kun nuori jää huumausaineen käytöstä kiinni, niin järjestetään puhuttelutilaisuus, joka on poliisivetoinen, ja siellä nimenomaan on tavoite tukea ja kannustaa sitä nuorta päihteettömyyteen. Tilaisuudessa on läsnä poliisi, sosiaaliviranomainen, tietysti nuori ja sitten hänen huoltajansa. Ja pääsääntöisesti se tilaisuus päättyy huomautuksen antamiseen. Tietysti jos on kysymyksessä alle 15-vuotias, niin huomautusta ei voi antaa, koska huomautus on seuraamus, rikosoikeudellinen seuraamus. Mutta myöskään ei ole estettä sille, että jos on jotain erityisiä poikkeuksellisia syitä, niin se voidaan sitten lähettää syyteharkintaan. Ja myös nyt ohjeessa on uudistettu sitä näkökulmaa, että siinä on korostettu sitä, että mahdollisuuksien mukaan poliisin pitäisi järjestää niiden nuorten asioiden hoitaminen sellaisille henkilöille, meidän tutkijoille, jotka on nuorten asioiden hoitamiseen perehtynyt. Ja Ankkuri-toiminta on yksi hyvä moniammatillinen tapa hoitaa näitä asioita. Toisen kerran, kun nuori syyllistyy huumausaineen käyttöön, se johtaa syyteharkintaan, ja syyttäjä järjestää johdollaan neuvottelun, jossa myöskin tavoitteena on, että se syyte jätetään nostamatta ja pyritään siihen kasvatuksellisesti, että se huumausaineiden käyttö loppuisi. Siellä on läsnä nuori, syyttäjä, nuoren huoltajat ja sitten tarpeen mukaan poliisi ja sosiaali- ja terveydenhuollon edustaja. Ja vielä toistuvienkin käyttörikoksien kohdalla, eli kun 3. kerta tai 4. kerta tulee, niin edelleen poliisi korostaa sitä, että näissäkin tilanteissa käytetään erityistä harkintaa, ja vaikka se voi johtaa sakkoa tai syyteharkintaa tai huomautukseen, mutta se on yleensä perusteellisen harkinnan tulos. Ja selvitetään, onko jotain vastasyitä sille esitutkinnan toimittamiselle. Ja esimerkkinä voi nyt nousta esimerkiksi, että nuorella on joku elämässään kohdannut jonkun hyvin raskaan tilanteen, mikä sitten on sen elämänhallintaan jo vaikuttanut muullakin tavoin, niin siinä tilanteessa voisi tulla esimerkiksi kysymykseen sen 3. kerran asian hoitaminen vain huomautuksella. Mutta sitten myös on uutena asiana otettu huomioon myös se, että jos nuori on erityisen piittaamaton lain kieltoja ja käskyjä kohtaan, niin silloin sekin huomioidaan siinä, että asia edistetään sitten ehkä ankarammalla tavalla. Sitten tämä hoito-ohjaus on aivan olennainen asia tässä tilaisuudessa, eli lähtökohtaisesti olen lainannut tuolta ohjeesta tuon ensimmäisen kohdan, eli poliisi antaa huumausaineen käyttäjälle aina hoitoonohjausta, tukea tätä hoitoon hakeutumisessa sekä osoittaa, mistä hoitoapua paikkakunnalla on saatavissa. Aikaisemmin, ennen kuin oli hyvinvointialueet, se oli kuntien kanssa tehtävää yhteistyötä ja varmasti hyvin poikkeavaa keskenään eri alueilla.
mutta joka tapauksessa niin yhteistyössä niistä pitää sopia niistä menettelytavoista, miten se saataisiin toimimaan. Ja nyt sitten vielä on korostettu sitä, että poliisilla pitää olla ne hoitopaikat tiedossa ja ne tiedot on oltava ajantasaisia ja myöskin meidän henkilöstölle pitää ohjeistaa tämä toiminta niin selvästi, että se menettelytapa ei ainakaan estä sitä asian edistämistä. Olen käynyt myös keskustelua tällä viikolla Poliisihallituksen sisäisen tarkastuksen kanssa ja tämä hoito-ohjausmenettelyt on tulossa tarkastusaiheeksi nyt osana kiinniotettuja terveydenhuollon järjestämistä tämän vuoden aikana. Ja lähtökohtaisesti siis näkökulma on se, että missä näiden osalta mennään, mitä menettelyjä on jo olemassa. Ja sitten sisäinen tarkastus raportoi Poliisihallitukselle ja me sitten sieltä poliisitoimintayksikön puolelta sitten ohjeistetaan tarvittaessa asiassa. Ja myöskin on tiedossa, että poliisilla ja hyvinvointialueilla on keskinäisiä sopimuksia poliisivankiloiden terveydenhuollosta, niin on mahdollista, että se voisi olla esimerkiksi osa tällaista sopimusta ja sitä terveydenhuoltopalvelua, mikä siellä järjestetään. Ja ohjeen uudistusprosessin aikana on luotu myös tämmöinen hoito-ohjauslomakepohja, joka sitten meidän poliisiyksiköt voi käyttää, johon sitten kuvataan tai tämä tulee tähän tiedot tästä rikosepäilystä ja hoitoon ohjattava saa sen lomakkeensa mukaansa ja voi toimittaa sinne hoitopaikalle ja tieto välittyy sinne kätevästi ja myöskin sitten on palautusosoite tai keinot ohjeistettu, millä tavalla se hoitopaikka voi toimittaa tiedon sitten poliisille, jolloin saadaan se myöskin sitten se prosessi päätökseen siellä ja se päätyy huomautukseen. Ja kuten tuohon viimeiseen kohtaan on nyt sitten laittanut, niin tietenkään nämä toimet, poliisi ei yksinään voi näitä asioita edistää, vaan se on sosiaali- ja terveystoimen kanssa tehtävää yhteistyötä ja on mietittävä yhdessä ne selkeät yhtenäiset toimintatavat. Ja siihen liittyen niin tämä OTKESin suositus niin aivan olennainen, että me saadaan tämä asia kuntoon ja myöskin poliisi pystyy parantamaan omaa toimintaansa. Kiitos. Kiitos Toni Sjöblom. Sitten kommenttipuheenvuoro vielä yhdeltä suositussaaja-taholta, eli Hätäkeskuslaitokselta. Tommi Hopearuoho ja Patrik Jaine, olkaa hyvä. Kiitoksia. Kiitos Onnettomuustutkintakeskukselle ja kaikille, jotka on osallistunut tähän tutkintaan. Erittäin laadukasta, hyvä lopputulos, mikä kuvaa kyllä varmasti tämän koko asian monimuotoisuutta ja haasteita, mitä tähän liittyy. Hätäkeskuslaitos törmää näihin tilanteisiin yhä enemmän ja enemmän, ja 2000-luvun aikana me on havaittu, että nämä myrkytystilanteet on kehittynyt koko aika enemmän siihen suuntaan, että on monimutkaisempia käsitellä, niissä on haastavempia tilanteita, tulkita niitä, ja niihin liittyy valitettavasti nuoria enemmän kuin aikaisemmin. Me on tunnistettu jo vuosia sitten, että tässä on hirveästi sellaista viranomaistoiminnan yhteensovittamista toiminnallisesti ja ohjeistuksellisesti, jotta Hätäkeskuslaitos voisi taas toimia tässä omassa roolissaan. Hätäkeskuslaitoshan kytkeytyy näihin tilanteisiin siinä hetkessä, kun tarvitaan välittömiä viranomaistoimenpiteitä, eli yleensä silloin on kyseessä joku kiireellinen tilanne tai muuten välittömiä toimenpiteitä vaativan tilanne. Me ei organisaationa olla mukana näissä aiemmissa vaiheissa ja meillähän ei ole sellaista tietoisuutta tästä historiasta tässä tapahtumassa tai kohdehenkilöstä, ketä meihin on yhteydessä tai kenen puolesta ollaan yhteydessä, kun se hätätilanne sitten ilmenee. Hätäkeskuslaitoksen tehtävänähän on vastaanottaa hätäilmoituksia, arvioida niiden edellyttämät voimavarat, toimia viranomaisten antamien tehtävänkäsittelyohjeiden mukaisesti ja välittää se tehtävä heidän ohjeiden mukaisesti tietyllä kiireellisyysasteella, jotta he sitten voi aktivoida niitä omia resurssejaan sinne kohteeseen ja auttaa hädässä olevaa henkilöä tai henkilöitä. Ja meidän toiminnassahan nimenomaan nämä toimialan antamat tehtävänkäsittelyohjeet korostuvatkin todella paljon ja se on hyvin huomioitu nyt tässä tutkimuksessa ja nämä suositukset, mitä meidän osalta on nyt tähän nostettu esille, niin on erittäin tervetulleita kyllä meidänkin mielestämme. Me on tehty ja tehdään jatkuvasti tehtävänkäsittelyohjeiden kehittämistoimenpiteitä kaikkien viranomaisten osalta, mutta tähän asiaan liittyen erityisesti terveydenhuollon eli ensihoidon ja poliisin kanssa, jotka sitten ohjeistaa niitä hätäilmoituksen käsittelyitä, että miten toimitaan näissä tilanteissa. Ja nyt tässäkin tutkimuksessa nostettu jo esille asia, niin me viime vuoden lopulla, kun oltiin vuoden vaihteessa, niin päivitettiinkin juuri terveystoimen tehtävän käsittelyohjetta, missä pyrittiin ottamaan mukaan nyt sitten paremmin tätä tilanteen vaatimaa
arviointia ja voidaan tehdä sellaisia tilannekohtaisia ratkaisuja hiukan joustavammin kuin aikaisemmissa toimintamalleissa. Tämä työ tietysti tulee jatkumaan tulevaisuudessakin, ettei mikään varmasti vielä valmista ole. Aikahaaste on yksi sellainen, mikä tässä hyvin tuli esille tässä tutkimuksessa, että hyvin usein ne hätäilmoitukset tehdään niin myöhäisessä vaiheessa, että oikeastaan meidän eikä viranomaisten toimenpiteillä ole enää niin kuin mitään vaikuttavuutta siihen asiakkaan potilaan selviytymiseen, ja se on erittäin valitettava asia. Mutta me pyritään osaltamme viemään ilman muuta tätä asiaa ja viedään tätä asiaa eteenpäin yhteistyössä ensihoitokeskusten kanssa, ja tämä työ on tosiaan lähtenyt jo liikkeelle. Patrik kertoo vielä tarkemmin jatkoa. Kiitos Tommi. Tack till ordförande och Olycksutredningscentralen för möjligheten att kommentera. Hätäkeskuslaitoshan välittää muille viranomaisille vuosittain noin 1,5 miljoonaa tehtävää ja vuositasolla noin 800 000 näistä välitetään ensihoitopalvelulle. Ja niistä noin 30 000 tilastojen mukaan, eli noin 4% koskee myrkytystehtäviä. Kun se yksittäinen hätäpuhelu sitten tulee päivystäjälle, niin sitten ei tietenkään enää puhuta ilmiöstä, vaan sitten puhutaan siitä yksilöstä. Ja kun tullaan siihen rajapintaan, niin ne puhelut todella on usein aika sekavia. Ne on päivystäjän näkökulmasta aika haastavia vuorovaikutustilanteita. Sitä vuorovaikutusta voi haastaa esimerkiksi se, että joko avuntarvitsija tai ilmoittaja tai molemmat on käyttänyt päihteitä. Tämä voi näkyä siinä, että ihan jo osoitteen selvittäminen voi olla haastavaa. Sen lisäksi, mikäli ilmoitus todella tulee vasta siinä kohtaa, kun avuntarvitsija on esimerkiksi tajuton tai esimerkiksi kouristelee tai pahimmassa tapauksessa hän on eloton, niin tietenkin eräänlainen shokki ilmoittajan puolella voi haastaa sitä vuorovaikutusta. Tämän lisäksi niin palaan vielä tuohon aikaikkunaan, eli tässä tutkinnassahan nostettiin esiin se, että tilanteeseen havahduttiin keskimäärin 22 tunnin kuluttua. Ja kun se ilmoitus siinä kohtaa tulee, niin ihan riippuen siitä, että mikä se ilmoittajan suhde avuntarvitsijaan on, niin päivystäjällä voi olla haasteita ikään kuin vetää yhteen ja yhdistää, että mistä nyt on kysymys, jos meillä on esimerkiksi tajuton potilas, että saadaanko me edes tietoon, mitä edeltävän vuorokauden aikana on tapahtunut, onko meillä käsissä jonkunlainen sairastuminen vai vammautuminen, mikä esimerkiksi näiden nautittujen käytettyjen lääkkeiden määrä on, mitä hän on ottanut, mitä hän on käyttänyt, eli se aikaikkuna siinä haastaa aika paljon. Nämä on tietenkin asioita, jotka on tyypillisiä myös muissa hätäpuheluissa, ja se on sitä hätäkeskuspäivystäjän ammattitaitoa toimia ikään kuin eräänlaisena adapterina näiden viranomaisten laatimien kriteerien ja sitten sen kansalaisen kuvaaman tilanteen välillä. Näitä vuorovaikutustaitoja tietenkin harjoitellaan, se kuuluu ihan sinne päivystäjän peruskoulutukseen ja perusvalmiuksiin, mutta ehkä niiden soveltaminen tällaisessa tilanteessa niin on erityisen haastavaa ja se on tunnistettu. Tämän lisäksi näen, että on erittäin tärkeää nostaa esiin ne yhteiset viestinnälliset toimenpiteet, sillä jos todellakin se keskimääräinen ikään kuin reaktioaika on 22 tuntia, niin herää sellainen ajatus, että tunnistaako nuoret hätätilanteita. Me ollaan muissa yhteyksissä usein törmätty siihen, että hätätilanteet ehkä mielletään onnettomuuksina, tulipaloina, semmoisina ikään kuin akuutisti ilmenevinä asioina, mutta sitten kun sen eteminen, jonkinlaisen ikään kuin uhkaavan tilanteen tai vaaratilanteen eteneminen näyttääkin toisenlaiselta, se etenee ehkä tuntien yli tai tuntien kuluessa, niin meidän on varmasti myös tarkasteltava niitä viestejä, joilla me viestitään kansalaisilla hätätilanteen tunnistamisesta, koska sen ikään kuin oikea-aikaisen ilmoituksen saaminen on se edellytys sille, että me voidaan hälyttää sitä apua oikea-aikaisesti. Alldeles kort vill jag säga på svenska att den här utredningen så är ju jättevälkommen och den lyfter fram flera viktiga saker också från nödcentraloperatörens synvinkel. Det jag som har operatörsbakgrund tycker är speciellt viktigt att lyfta fram så är ju det att när vi tar emot samtal och nödanmälningar som det gäller förgiftningar eller överdos så är ju växelverkan med nödanmälaren ofta utmanande, till exempel på grund av
bruk av något rusmedel. Anmälaren kan vara i chocktillstånd och dessutom så då den här på något sätt tidsförloppet. Utredningen lyfter ju fram att det i genomsnitt tog 22 timmar förrän någon gjorde en nödanmälan. Och då kan det vara ganska svårt för nödcentraloperatören också att få reda på att vad är det egentligen som har orsakat till exempel det tillstånd som den hjälpbehövande då är i. Och det är någonting som jag upplever att är viktigt att understryka. Därtill så tror jag att det är viktigt att vi i vår kommunikation utåt som myndigheter speciellt då ser över hur vi talar om nödfall och hur man kan identifiera nödfall. Kanske den uppfattning som allmänheten har så kretsar kring sådana här akuta nödfall som till exempel då trafikolyckor eller bränder. Men jag tror att det är viktigt att vi också lyfter fram sådana farosituationer och nödfall där förloppet utvecklas till exempel under flera timmar. För att förutsättningen för att vi ska kunna alarmera hjälp i rätt tid så är förstås att nödanmälan kommer i rätt tid. Kiitos. Tack. Kiitos kaikille puhujille. Kiitos erityisesti suosituksen saajakohteelle myös, että tulitte paikalle ja saatiin tähän tätä jatkon konkretiaa. Tutkintaselostus, tiivistelmä, tiedote on nyt julkaistu meidän verkkosivuilla ja näyttäisi ainakin, että kaikki siellä on ja toimii ja linkitkin toimivat, niin se on aina hyvä asia. Onko täällä jotakin kysymyksiä kaikille osallistujille? Toki sitten ainakin tutkinnanjohtaja Hanna Tiirinki on tavoitettavissa myös tämän jälkeen ja hänen puhelinnumeronsa löytyy tuolta meidän verkkosivulta kyllä suoraan. Ole hyvä. Kiitos oikein mielenkiintoisesta tutkinnan hyvästä esittelystä, erityisesti kommenttipuheenvuoroista. Mulle jäi mieleen tuossa Anna Ekrut OKM:stä kertoi näistä lukuisista opiskelijakyselyistä ja mitä on tehty, niin onko niissä selvinnyt, että miksi tänä päivänä nyt tämä käyttö on erityisesti lisääntynyt ja tavallaan niin ehkä tämä repertuaali laajentunut, enkä tarkoita pelkästään ehkä niin kuin saatavuuden helppoutta, vaan niin kuin pikkasen syvemmälle, että miksi meillä nuoret entistä nuorempina niin kuin lähtee tällä. Kiitos. Sopiko vastata? Ole hyvä. Joo, kiitos hyvästä kysymyksestä ja ehkä mulla ei ihan suoraan tuohon vastausta ole, mutta kyllä niin kuin käsitys on se, niin kuin kerron, että erilaiset opiskelijoiden haasteet on lisääntynyt ja se mitä tästä tutkimuksestakin käy ilmi, että opiskelijat voi hakea sellaista hyvän olon tunnetta, jolla peitetään sitä omaa pahaa oloa. Että uskoisin, että siellä taustalla niin on tällaisia kysymyksiä ja useinhan niitä halutaan myös sitten niin kuin peitellä ja se mikä on niin kuin haaste koulutuksen näkökulmasta, että aina sitä apua ei haluta ottaa vastaan. Että tämän eteen täytyy niin kuin paljon tehdä ja sen vuoksi korostin paljon puheenvuorossani tätä ennaltaehkäisevää näkökulmaa, vaikka tietenkin puuttuminen ja hoitoonohjaus ja huumetestit ja kaikki on niin kuin tärkeää, mitä koulutuksessa tehdään. Mutta uskon, että niin kuin taustalla on tällaista laajempaa pahoinvointia, joka liittyy tähän, että nuorten masennus ja ahdistus on lisääntynyt ja ehkä vielä, en tiedä voiko enää puhua koronan jälkeen tulleista haasteista, mitä näkyy silloin korona-aikana nuorten elämässä. Mä oon Kari Pyrönen, toimittaja MTV-uutisista. Mä tekisin mielelläni pari haastattelua tässä tämän jälkeenkin sitten mun kuvaajani kanssa. Mutta mä haluan sen noin yleisesti nyt tässä kysyä. Mä oon näitä asioita tässä nyt pari vuotta seurannut ja muutaman isonkin jutun tehnyt tuolta kaduilta. Niin ja tiedostan myös tämän poliisin ongelman. Johtava huumepoliisi sanoi mulle juuri sitä, että kun kohtaa näitä nuoria tuolla kadulla
niin ei ole paikkaa, mihin heitä sitten akuutisti viedään. Et jos ihminen, me puhutaan sairaudesta, jos ihminen sairastuu tuolla kadulla, tulee ambulanssi, niin kyllä se viedään niin kuin päivystykseen ja hoitoon, mutta poliisille ei ole oikein paikkaa, mihin tällaisia nuoria esimerkiksi yöllä jossakin psykoosissa tai huonossa kunnossa kuljettaa. No tämä mun kysymys niin kuin liittyy oikeastaan tähän sillä tavalla, että jos nyt ajatellaan, niin kun luin näitä surullisia tapauskertomuksia, niin jos ajatellaan täysi-ikäisiä ihmisiä, siis mä puhun nyt nimenomaan täysi-ikäisistä, niin usein toistui se, että ne täysi-ikäiset nuoret tiedosti tilansa, mutta sitten ne oli niin huonossa kunnossa, niin kamassa, että sitten ne ei kuitenkaan lähteneet sinne hoitoon. He lupasivat mennä jonnekin, eivätkä koskaan menneet minnekään, tai kieltäytyivät hoidosta. Ja nyt tämä kysymys tässä, että kun tässä viitattiin mielenterveyslain sallimaan tahdosta riippumattomaan hoitoon, niin tässähän, miten te koette, kuka tahansa teistä saa nyt vastata tähän, mutta miten te niin kuin koette tämän tilanteen sillä tavalla, että mitä tässä voidaan tehdä, jos ihminen on sairas ja ihminen on niin kuin kuolemassa, surkeassa kunnossa, jos tämä hoitopolkukin nyt saataisiin kuntoon, näitä puutteitahan on valtava määrä tässä nyt niin kuin paljastu, niin mitä me voidaan tehdä sellaiselle ihmisille? Pitäisikö meidän niin kuin pakottaa aikuinen ihminen hoitoon? Ei me pakoteta syöpään sairastunuttakaan hoitoon, jos ei se mene hoitoon. Tämä on minusta niin kuin vakava kysymys. Missä järjestyksessä haluatte aloittaa? Elina, haluatko aloittaa? Kiitoksia. Olet kyllä erittäin ison kysymyksen äärellä, niin kuin itse sanoitkin. Eli kun kyse on 18-vuotiaasta, niin ikään kuin aikuisella ihmisellä on oikeus tehdä itselleen melkein mitä vaan, ehkä on nyt vähän karrikoiden sanottu, mutta meillä itsemääräämisoikeus on niin vahva, että sen niin kuin, siihen käsiksi käyminen tai siihen puuttuminen on hankala, varsinkin silloin, jos ei ole tehty rikosta. Sittenhän on, jos on joku rikoskeissi, sitten voidaan tehdä jotain, mutta jos vahingoittaa muita. Mutta jos todella vain vahingoittaa itseään, niin silloin ne puuttumisen, niin kuin pakolla puuttumisen tavat on todella hankalia. Ja tässä on pyritty kehittämään myös tätä itsemääräämisoikeuslainsäädäntöä, joka ei siis koske pelkästään päihderiippuvaisia, vaan vaikka ihan sitä, että miten vanhustenhuollossa saa lukita ovia tai erilaisia tämmöisiä vammaispalveluja, että minkälaisiin niin kuin itsemääräämisoikeuksien rajoituksiin saa puuttua. Ja tässä kohtaa nimenomaan nämä päihdeongelmaiset on yksi niin kuin keskustelussa mukana oleva ryhmä, mutta sellainen, johon on vaikea löytää sellaista niin kuin perustuslain mukaista ratkaisua. Että oikeastaan ainoa semmoinen ryhmä, josta on keskusteltu, on esimerkiksi raskaana olevat päihdeongelmaiset, että mitä keinoja voisi olla heidän niin kuin kiinni pitämisekseen esimerkiksi hoidossa silloin, kun voidaan ajatella, että silloin se haitta on myös sikiölle olemassa. Mutta silloin, kun haitta on vain henkilölle itselleen, niin pakolla puuttuminen on todella hankalaa. Valitettavasti. Kiitos. Kiitos. Hanna, ole hyvä. Joo, kommentoin vähän vielä tutkinnan näkökulmasta sen, että tämä on tosiaan nostettu tutkintaselostuksessa esille. Ja erityisesti niiden nuorten huumeiden käyttäjien osalta, jotka esimerkiksi toistuvasti ovat olleet siellä päivystyksessä myrkytystilan osalta tai heitä on kiireisesti kuljetettu ambulanssilla sairaalahoitoon, päivystykseen erilaisten tapahtumien seurauksena. Kysymys on tietysti siitä, että milloin se huumeiden käyttö on vaaraksi nuorelle itselle, että se on hengenvaarallista. Tässä oli useiden nuorten kohdalla selkeitä signaaleita siitä, että huumeiden käyttö oli hengenvaarallista. Meillä on instrumentti olemassa myöskin käyttää tällaista tahdosta riippumatonta, mutta juuri suuri kysymys on se, että missä kohtaa voitaisiinko sitä käyttää. Lainsäädännöllistä estettä nähdäksemme sille ei ole, ja tämä on varmasti yksi asia, joka täytyy pohtia, kun palvelupolkuja kehitetään. Toivon mukaan suosituksen mukaisesti tämä tahdosta riippumaton hoito on yksi asia, joka huumeiden käytön osalta silloin, kun se on hengenvaarallista, ja siitä on merkkinä esimerkiksi ne saattoi olla 6
myrkytystilannetta, eli hengenlähtö lähellä puolen vuoden aikana. Se on mittava määrä, ja kyllä sen takia tämä asia on tutkintaselostuksessa myös nostettu merkittävänä esille ja yhtenä keskeisenä johtopäätöksenä. Tästä on myös tutkinnassa kävi ilmi se, että tähän suhtaudutaan eri tavalla. Siellä on erilaisia esimerkiksi niin kuin jotenkin tällaisia toimintatapoja tai suhtautumisia tähän teemaan, kun on kysymys huumeiden käytöstä, vaarallisesta huumeiden käytöstä. Nuori on selkeästi hengenvaarassa sen huumeriippuvuuden vuoksi ja sit suhteessa tähän tahdosta riippumattomaan hoitoon, joka sitten ehkä psykiatrisessa tilanteessa voidaan arvioida jotenkin selkeämmin. Meillä olisi ehkä yhteiskunnassa suoraviivaisemmat toimintamallit tahdosta riippumattomaan hoitoon määräämisen osalta silloin, kun on kysymys jostain muusta kuin huumeriippuvuudesta. Kiitos. Ole hyvä. Kiitos hyvästä kysymyksestä ja tosiaan poliisin näkökulmasta tuo asia näyttäytyy kyllä myös sillä tavalla, että monesti se tilanne, kun joku henkilö syyllistyy johonkin rikokseen ja on poliisin säilössä ja sitten se kiinni jääminen ehkä sitten tuo halun siihen elämäntilanteen muutokseen, niin silloin pitäisi nimenomaan olla se lainausmerkeissä suora linja, saattaa se tai ohjata se ihminen jonnekin hoidon pariin. Ja se mikä tulee sitten tuosta, niin kuin mitä nostit esiin, että sairas ihminen on kysymyksessä, niin ehkä poliisitoiminnassa kuitenkin, tietenkin jos on akuutti uhka hengelle, niin silloin niin kuin selkeät toimintamallit. Mutta omassa puheenvuorossani korostin juuri sitä, että ei ole niinkään kysymys siitä, että kenen velvollisuus tai oikeus on tehdä asioita, vaan se, että toimitaan aktiivisesti ja saatetaan se tieto sitten eteenpäin ainakin sellaisella viranomaisella, mikä lähtökohtaisesti kenen toimialaan se kuuluu. Kiitos. Luulenpa, että tältä haavaa tosissaan ollaan valmiita eikä salissakaan muita kysymyksiä, niin päätämme tämän tilaisuuden tähän. Meillä jatkuu keskustelu 25.6. tuolla Porin Suomi-areenalla saman tematiikan parissa vähän eri kokoonpanolla. Siellä käydään tästä jatkokeskustelua, mutta tervetuloa kuulolle sinne. Kiitän tosissaan kaikkia osallistuneita ja toivotan kaikille hyvää päivän jatkoa.